Tämmönen tuli tuolta Kiinan maalta. Tämmönen kapistus. Mikähän tää mahtaa olla? Pyöritään sitä tässä nyt vähän. Tämmönen kapistus. Täältä menee ilma sisään ja täältä tulee ulos. Ja tässä on paikka hihnalle. Eli tää on remmiahdin. Tää on nimeltään Aisin AMR500. Eli tää on tää on peräisin litrasesta moottorista Nissani jostain autosta. Se oli joku litrane nelisylinterinen joku. En tiedä sen tarkemmin. Ja tästä tosiaan se pienempi malli on Subarusta. Tästä olisi ollut se AMR300, niin se oli Subarusta. Se oli joku 0,6 litrane ja olikohan se joku 50 kilowatti peli se, ja tämä tosiaan oli sitä litrasesta, ja tässä oli muistaakseni joku 80 kilowattia. Mistä tämä on peräisin, ja tämä mitä se riittää 110 kilowattia asti, ja se oli maksimissaan 1,6 litran moottori, että voi laittaa. On tää tietääkseni pistetty yksi kaseihinkin vielä, että on tää nyt ihan niinku ihan hyvän kokoinen. Ja tämähän tosiaan liikuttaa ilmaa sen nimensä mukaisesti, eli AMR500, niin eli 500 kuutiosenttiä yhdellä pyöräytyksellä. Katsotaan, miltä se vähän näyttää, niin pelän tästä vaikka tuo toinen laippa irti, niin katsotaan, millainen systeemi se on. Katsotaan sen jälkeen sitten vähän mittoja, että minkä kokoinen tää on. Siis tämähän on pieni, suunnilleen 20x20x20. Senttiä, niin ei ole mikään älyttömän kokoinen laitos. Otetaan vielä tuo yksi tuota, niin nähdään vähän, että mitä tapahtuu, kun tää rullaa pyörittää. Siirretäänpä se tosiaan tuommoisessa paketissa tuli. Ja hinta oli semmonen vajaa 200 euroa, että niinku tää oli halvin remmiahi pieneen moottoriin. Ja tosiaan siellä liikkuu kaksi tämmöstä jännän muotoista akselia, kun tätä pyörittää, niin. Ja täällä päässä on kaksi ratasta. Ja ne liikkuu täältä pyörittää. Ja tää voi ottaa kummin päin vaan, eli ei oo pyörimissumalla väliä. Eli voi laittaa, ei oo väliä kummalta puolelta menee ilma sisään, niin sen pystyy tavallaan vaihtamaan tällä pyörimissuunnalla. Eli tämän pystyy asentamaan ihan mihinkä asentoakin tästä periaatteessa vaan. Tässä on tuon öljyn vaihto pultti, niin kai se on kumminkin hyvä osoittaa ylöspäin, aattelissa ainakin. Ja tosiaan tämmönen.
Tämmönen systeemi. Tosiaan tää on niinku pieni kokoisin remmiahri. Ja halvin markkinoilla. Tää on siis tosi pieni. Otan tän tästä pikkasen nyt kiinni, niin saatettua vähän tästä mittoja. Nähdään minkä kokoinen tää palikka on. Näin. Niin tähän pitäisi riittää suunnilleen 110 kilowattia, eli onko se sitten jotain 150 heppaa tai jotain sitä luokkaa, niin tämä pitäisi riittää sinne asti. Mitä taas täältä nyt aika huonosti näkyy, mutta tämä on 48 milliä. On tuo ja toinen on varmaan samaan kokoon, kun näin kerran pystyy. Ei ole väliä tavallaan, mihinkä suuntaan tuo pyörii. Niin. Joo, se on 48 milliä. Kataan vielä tämä tästä. Ja jokainen tuo. Se on periaatteessa nyt pyöristystä väliin, niin se on. Tarkentas. Tuo on noin 5-8 milliä. Eikä näillä ole semmonen pieni ero näillä. Sentti ero. Joo. Katsotaan vähän, että kokonaismittaa niin kuin suurin piirtein. Niin. Mitenköhän sen saisi katsottua? Se on suunnilleen 21 senttiä. Noin päin. Sitten näin päin. Aika lailla 20 senttiä. Sitten katsotaan sitten vielä näin päin. Senttiä. Eli 21 kertaa 18 on tämän koko. Ja tosiaan puntoahan tämä olisi tarkoitus tunkea. Että katsotaan nyt, että miten tämä saadaan sopimaan. Tosi pienen kokoinenhan tämä on, että ei pitäisi olla mahdoton homma. Ja tämähän tosiaan tulee vaan laturihinan jatkoksi. Niin ei ole sen puolesta mikään mahdoton homma laittaa. Tuo on tosiaan tuota on tosiaan 5, 1, 2, 3, 4, 5 vitosen hihnalle. Mutta semmonen palikka. Katsotaan jos talven aikana laittaisi kuntoon vähän lisää tehoa, että jaksaa kulkea taas hifien kanssa paremmin. Tein tätä mitään ihmeellisyyksiä
tai tarvitse odottaa mitään ihmeellisyyttä, mutta tai mitään ihan hulluja lukemia, mutta pieni boosti, niin se riittäisi mulle ihan. No juu, ei tässä nyt se enempää. Jatketaan joskus tätäkin projektia. Videota kyllä tulee sitten.